jos ajatellaan ihan puhtaasti, jos palataan sitten vaan siihen, niin kuin näihin kuolleisiin tähtiin, niin sekin on mielenkiintoista, että millä tavalla eri tähtien kuolemat on vaikuttanut. Että jos ajatellaan esimerkiksi sitä tapaa, millä tavalla ihmiset kuolee, että vaikuttaako se? Koska esimerkiksi koomikoissa on ollut paljon semmoisia, jotka on kuollut vaan sen takia, että heidän elämäntyylinsä, siis niissä on, ollut, niissä on taustalla ollut tietysti tämmöinen sad clown -syndrooma, että et koomikot hyvin usein on, he löytävät sen koomisuuden just nimenomaan siitä järkyttävästä traagisuudesta, mitä heidän elämäänsä liittyy, ja siihen liittyy sitten sitä kautta, siihen traagisuuden pehmentämiseen saattaa liittyä esimerkiksi just huumeita, tai tämmöistä niin kuin ylipäätään epäterveellistä elämää, että jos ajatellaan semmoisia hahmoja kuin John Belushi tai Chris Farley tai jotain tämmöisiä, niin se koomikon kuolema on aina jollain tavalla silleen, sitä pidetään traagisena ja niitä ihmisiä, mun mielestä Chris Farley esimerkiksi on täysin mitätön koomikko, mutta hänestä on tehty iso hahmo, John Candy kuuluu myöskin tähän samaan osastoon, heistä on tehty niin kuin isoja hahmoja just nimenomaan sen takia, että et heistä ajatellaan just nimenomaan, että he on niin, ollut niin traagisia hahmoja, Ja tavallaan joutunut lääkitsemään sitä omaa traagisuuttaan kaikilla tämmöisillä paheilla, sit, joka loppujen lopuksi johtaa siihen, että et verisuoni menee tukkoon tai sydän antaa periksi, kun kokkeli on vedetty riittävästi nokkaa. Et sekin on aika jännä, että tavallaan siinä on olemassa semmoista tietynlaista valuuttaa, niin kuin jos jälleen kerran ajatellaan heitä vain hyödykkeinä. On ehdottomasti. Kuolema on itsessään tietynlainen valuutta, joka varmaan hyvin monien ihmisten kohdalla kaunistaa heidän aiempaa elämäänsä. Ihan vaan sen takia, että kuolema itsessään on meille kaikille niin suuri tragedia ja eriskummallinen asia kaikin puolin. Niin kyllä se totta kai vaikuttaa. Ja tuommoisissa ihmisissä, joissa niin kun, jotka on jollain tavalla erikoislaatuisia, niin se korostuu vielä enemmän. Että sit nostetaan jalustalle. Ja just tuommoiset, varsinkin just tuommoiset, jos se tapahtuu sillä tavalla, että vähän semmoinen traaginen Nero-ajattelu. Että niin kun tuottaa nerokasta taidetta, mutta samalla kärsii todella paljon ja sitten joutuu käyttämään huumeita tai jotain muuta ja sitten kuolee niiden kautta. Ja sitten on toinen luokka, joka on tämmöiset ihan onnettomuudet, niin kuin just vaikka James Dean. Ja siinä se jotenkin semmoinen, ja nuorilla ihmisillä yleensäkin just se semmoinen nuoren ihmisen kuoleman turhuus. Että kun joku asia katkeaa niin aikaisessa vaiheessa ja niin paljon olisi ollut vielä jäljellä, niin se tuo siihen, kyllä se nostaa niitä mittasuhteita aika paljon. Joo, ja se on jännää, kun se ei siis Deanin tapauksessa esimerkiksi, mun täytyy rehellisesti myöntää, tämä on kauheaa, kun ihminen väittää tietävänsä elokuvista, tai mä en usko, että mä oon nähnyt yhtään James Deanin elokuvaa. En minäkään. Ja mutta kuitenkin sen perusteella, mitä mä nyt olen seurannut, niin hän oli niinku aidosti lahjakas. Että jos otetaan sitten taas esimerkiksi vaikka joku Jane Mansfield, joka kuoli samoihin aikoihin, auto-onnettomuudessa hänkin, joka niin kuin lähinnä tunnettiin niin kuin tästä osastosta, niin siinäkin tapauksessa, vaikka hän ei mun ymmärtääkseni ollut ainakaan missään tapauksessa samantasoinen, samalla tavalla taitava kuin Dean oli, niin hänestäkin on tullut tämmöinen jonkin tasoinen ikoni. Kyllä. Ja siinä nyt tietysti myöskin, koska se oli niin, Mansfieldin kuolemahan oli jollain tavalla myöskin niin graafinen, jotenkin semmoinen niin kuin kammottava, että tämmöinen niin kuin hehkeä nuori povipommi niin kuin repeytyy ihan palasiksi niin kuin auto-onnettomuudessa ja se on, sit tehdään jollain tämmöinen julkinen asia, niin siihen kohdistui just toi sun nimenomaan mainitsema tämmöinen niin kuin nuoruuden tuhoaminen ja niin edespäin. Mutta se on kuitenkin mielenkiintoista, että sille ei välttämättä ole sinänsä korrelaatio sen kyseisen ihmisen niin kuin ikään kuin semmoisen taitavuuteen niin, siinä omalla talenttipää omalla. Niin. Mutta siis mikä kuitenkin, jos miettii vaikka tätä
Jane-esimerkkiä, niin minkälainen hänen asemansa oli siihen aikaan, koska eihän monet ihmiset on tähtiä, vaikka ne ei ole kovin taitavia. Mm. Että ne kaksi asiaa ei välttämättä liity toisiinsa. Mutta se mun mielestä, mikä on tärkeämpää, on just se, että onko tässä niinku jonkin sortin ikoni kuitenkin kyseessä. Joo, nimenomaan semmoinen niinku, kuuluisuuspääoma on tietysti niin. Oleellinen asia myöskin tässä asiassa.